Helsingin kaupungin tietokeskus hankkii, tutkii, välittää ja säilyttää tietoa Helsingistä ja sen alueista, nykyhetkestä, menneisyydestä ja tulevaisuudesta. Toimipisteet sijaitsevat Hakaniemessä, Ympyrätalossa ja Kallion virastotalossa. Virastossa on yhteensä 4 yksikköä. Kaupungin arkisto, kaupunkitutkimusyksikkö, tilasto- ja tietopalveluyksikkö ja hallintoyksikkö. Tietokeskus aloitti toimintansa tilastokonttorina Katariinankatu 3 1. tammikuuta 1911, 100 vuotta sitten. Ensimmäinen johtaja oli maisteri Harald Dahlström ja yksi ensimmäisistä työntekijöistä Loviisasta kotoisin ollut Valborg Kuhlefeldt. 1910-luku oli Suomessa suurten muutosten aikaa ja itsenäistymisen kynnyksellä levotonta. Tilastokonttorin tilat olivat välillä venäläisten sotilaiden käytössä ja tilastokonttori esittikin Venäjän valtiolle vaatimuksen hävinneiden kirjahyllyjen korvaamisesta. Nykyisin työ tapahtuu erittäin teknisesti, mutta silti naiset ovat säilyttäneet henkilökunnassa viehättävän ylivoiman. Kirjastossa säilytetään tärkeitä asiakirjoja aina 1700-luvulta saakka. Jokaisella on tilaisuus tutustua tämän toimiston työskentelyyn, sillä tutkimustulokset ovat vapaasti kaupan. Tietokeskus tuottaa tietoa päätöksenteon ja suunnittelun tueksi. Minne rakentaa uusia asuntoja, mitä palveluita tarvitaan nykyisille ja uusille asukkaille. Onko päiväkoteja riittävästi ja oikeissa paikoissa? Ovatko kaupunkilaiset tyytyväisiä kaupungin palveluihin? Alkuaikoina keskeisiä tietolähteitä olivat 5 ja 10 vuoden väliajoin toteutetut väestö- ja asuntolaskennat. Tietokeskus oli vuosikymmeniä mukana laskentojen suorittamisessa. Nykyisin tietokeskus hankkii perustilastoaineiston muun muassa Valtion tilastokeskuksesta ja kaupungin muista virastoista. Tilastotietojen keruu oli aluksi käsityötä. Tiedot kerättiin lomakkeelta taulukoiksi. Tietokoneiden myötä tilastotyö nopeutui ja helpottui huomattavasti. 1990-luvulta lähtien tietokeskuksen toiminnassa tärkeäksi tiedon jakamisen kanavaksi ovat muodostuneet verkkopalvelut. Vuonna 1911 henkilökuntaa oli 4. Henkilökunta kolminkertaistui 5 vuodessa. 50 vuotta myöhemmin henkilökuntaa oli jo 53 ja vuoden 2011 alussa 80 työntekijää. Tietokeskuksen nykyinen johtaja on Asta Manninen. 40-luvulla sota vaikutti myös tilastotoimiston toimintaan. Osa henkilökunnasta oli sotapalveluksessa ja osa osallistui sadonkorjuutyöhön maaseudulla. Toimiston henkilökunnalla oli ajan hengen mukaan oma sotakummiperhe Oulaisten Huotarissa. Tietokeskus on muuttanut alkuaikojen jälkeen lukuisia kertoja, toimien muun muassa 50-luvulla Runebergin kadulla Hankkenin talossa. Samassa osoitteessa toimi tuolloin erillisenä virastona myös kaupungin arkisto. Molemmat virastot muuttivat vuonna 1965 vastavalmistuneeseen Kallion virastotaloon, joka vihittiin käyttöön juhlallisin menoin. 2 vuoden ahkera suurimittainen työ on takana, rakennus on saatu luovutuskuntoon. Alkusysäyksenä tilastokonttorin perustamiselle oli huolestuttava havainto Kallion kaupungin osasta. Siellä sairastuvuus oli suurempi kuin muualla kaupungissa. Tuli tarve saada tietoja Helsingin asukkaiden terveydentilasta, hygienisistä oloista ja kuolleisuuden syistä, sekä ryhtyä tietojen pohjalta parantamaan terveydellisiä oloja. 1920-luvun alussa, jolloin Suomi oli jo itsenäinen, Helsingissä asui reipas 150 000 ihmistä.
Kaupunkia askarrutti kaupunkilaisten määrän kasvu. Vuonna 1928 konttori laati kaupunginjohtajalle pro-memorian, joka koski kaupungissa lähitulevana 5 vuotena tarvittavia uusia asuntoja. 30-luvulla suoritettiin muun muassa väestönlaskenta, joka meni pääosin hyvin. Tosin jotkut kaupunkilaiset Pitkän sillan pohjoispuolella pelkäsivät laskennan liittyvän Lapun liikkeen toimintaan. Helsingin kaupungin alue on laajentunut vuosien saatossa. Kaupunkiin on liitetty uusia alueita viimeksi vuonna 2009. '80-luvulla paikallistiedon tarve korostui hallinnossa, päätöksenteossa ja helsinkiläisten mielissä. Kaupunkilaiset alkoivat hakea ja käyttää entistä enemmän kunnallista tilasto- ja tutkimustietoa. Helsinki-tilastot kuvaavat kaupungin kehitystä ja muutosta vuodesta toiseen sekä toimivat ennusteina tuleville vuosille. Nuorten vapaa-aika ja harrastukset ovat olleet Helsingissä tutkimuksen ja mielenkiinnon kohteena eri vuosikymmeninä, ja esimerkiksi vuonna 2010 aloitettu nuorten vapaa-aikatutkimus toteutettiin nettikyselynä. Kaupunkilaisille on 2 palvelupistettä. Kaupungin arkiston tutkijapalvelu ja tietokeskuksen kirjasto. Opiskelijat, tutkijat ja media ovat merkittäviä palveluiden käyttäjiä. Tietokeskus tuottaa myös itse julkaisuja, nykyään noin 70 vuodessa. 1940-luvun alussa Demarin kolumnisti kommentoi uutta tilastollista vuosikirjaa seuraavasti. Kirja poikkeaa sisältönsä puolesta ilahduttavasti psykologisista avioliittoromaaneista, erottisista kuuman veren syväluotauksista ja jossa ei ole hiventäkään onnistuttu tavoittamaan lyyristä virettä. Vuonna 1982 ensimmäisen kerran ilmestyi Tietokeskuksen menestysjulkaisu, Helsinki alueittain. Tietokeskus on koko ajan pyrkinyt tutkimaan ja kuvaamaan ajan ilmiöitä. 90-luvulla tutkittiin laman vaikutuksia ja 2000-luvulla teemoja ovat olleet muun muassa kaupunkikulttuuri ja maahanmuuttajat. Hyvät tiedotusvälineiden edustajat, hyvät kuulijat, maahanmuuttajien kotoutumisesta ja työllistymisestä ja maahanmuuttopolitiikasta puhutaan tänä päivänä hyvin paljon. Kaupungin arkisto johtaa, suunnittelee ja ohjaa kaupungin arkistotointa. Lisäksi se toimii kaupungin keskusarkistona ja konservoi vanhoja asiakirjoja. Arkistossa on asiakirjoja eri vuosikymmeniltä ja esimerkiksi Helsingin koulujen koulupäiväkirjoja. 1980-luvulla arkisto aloitti myös näyttelytoiminnan. Kansainvälisyys on ollut heti alusta lähtien olennainen osa Tietokeskuksen toimintaa. Åke Saxén oli syntynyt Viipurissa tilastokonttorin perustamisvuonna. Hän tuli tilastotoimiston palvelukseen 1945 ja osallistui aktiivisesti viraston pohjoismaiseen yhteistyöhön. Tero Lahti on syntynyt Oulussa. Hän tuli Tietokeskuksen palvelukseen 2009 ja hänen työnkuvaansa kuuluvat muun muassa EU- ja seutuhankkeet, joiden merkitys toiminnassa kasvaa koko ajan. Kaikkien vuosien aikana yhteydenpito ulkomaisten kollegavirastojen kanssa on ollut tiivistä ja Tietokeskus on isännöinyt lukuisia kansainvälisiä konferensseja. Lisäksi Tietokeskus on mukana useissa kansainvälisissä hankkeissa ja verkostoissa. Helsingin kaupungin tietokeskus on tilaston, tutkimuksen ja arkistotoimen asiantuntija- ja vastuuorganisaatio. Tietokeskus on muuttunut yhtä matkaa Helsingin kanssa. Tietokeskus on toiminut jo 100 vuotta.